kouraa ja ulkoa lähtee perse toimaan ja
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Kiitos paljon. Siihen palkintojen jakoon sen verran protokollasta, että mennään palkitun käännetysjärjestyksessä ja kolme parasta jää sitten tuohon podiumiin. Yleinen luokka. Yleisen luokan 8. Terveydellisessä tarkastuksessa oleva Jani Wallin, Päijät-Hämeen UASI Tytöt RVV, ja tiedoksi, että Janille kuuluu ihan hyvä. Eihän. Seitsemäs Jukka Matilainen, Mäntyharjan moottorikerho Volvo 142. Kuudes Mikko Heikkilä, Heinolan urheiluautoilijat Kemi VV. Oliko Malmi moottorilla? Viides Sami-Petteri Saarinen, Heinolan urheiluautoilijat Neste Tuuli Harja Fiat. Neljäs Mika Ulmala, Heinolan urheiluautolle Selänkylän Racing Via. Ja sitten podiumille seuraavat kolmanneksi Joni Laakso on Nokian urheiluautolle Sparbak ja Via. Kari Huhtilainen, Heinolan urheiluautolle Kyvenien korjaamo Fiia. Ja onneksi olkoon. Ja tästä pesuria kaitoon. Ja yleisen luokan voittaja. Joona Hämäläinen, Päijät-Hämeen urheiluautolle Selänkylän Racing Honda. Työkaluvaunu, mutta ei se suostu. Me podiumille ihan keskimmäisenkin. Onneksi on kyllä. Kuulut sinne. Tuolla on sun palkinto. Ja nyt sitten raikuvat aplaudit. Tomelle parhaan. Kiitoksia. Ilma ottaa vielä. Ei tää toimi. Ei, nyt se toimii. Ei. Nyt se toimii. Kiitoksia. Sitten tuhpariluokkaan. Seuraava. Palkitaan 4 parasta. Neljänneksi Roope Tykkyläinen, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat Kaiteen kautta Racing Timppa. Ja podiumille kolmanneksi Tero Jaatinen, Koskan urheiluautolle Roppakorjaamo Fiat. Toiseksi Joni Laakso, Nokian urheiluautolle Sparbak ja Fiat. Ja tuppareiden voittoon. Antti Leino, Heinolan urheiluautolle 100 VV. Ja onneksi olkoon. Pesulle.com.
Ja sitten vielä aplodit tuuttajille. Parhaimmista. Kiitoksia. Ja etuveto Kardaanin luokkaan palkitaan 3. Ja kolmanneksi ajoi Joona Hämäläinen Päijät-Hämeen urheiluautolle Seläkylä Racing Honda. Toinen Jyrki Kanerva Päijät-Hämeen urheiluautolle Ruttuset Racing Toyota. Ja EVK-voittaja, Joni Ahola, Heinolan urheilauto, Ahjo Motorsport, Pelletti. Vai sulla on palkinnon kantaja? Mä sain palkinnon kantaja. Ja onneksi olkoon. No niin, ja vielä sitten aplodit heille. Kiitoksia. Nuorten luokka palkitaan 4. Ja sitten nuorten luokan kuskeista Jesse Seppälä voi hakea palkintojen jälkeen tuon debutanttikortin. Mutta nuorten 4. tänään Topi Keskikievari Päijät-Hämeen urheiluautolle Jukan Volvo. Kolmas Jere Sahari Anjalkosken urheiluautolle Jihre Racing Open. Toinen Juuso Suppula Päijät-Hämeen urheiluautolla Karola Racing VV. Ja nuorten luokan voittaja Rasmus Ikäheimonen Päijät-Hämeen urheiluautolle Supat. Ja aplodeen. Kiitoksia. Naisten luokkaan palkitaan 3 ja kolmanneksi tänään Minna Uumala Heinolan urheiluautolle Seläkylä Racing Kia. Toinen Nettä Kunttu Nokian urheiluautolle Autojani Pia. Ja ottakaa Irmalta kameran pois. Naisten luokan voittoon Irma Pekkarin Enemään moottoriurheilijat ALK. Ja aplodia. Seppälä Jesse kuulolla. Tutki vielä palkitaan. Palkitaan debutanttikortti. Ole hyvä, yhtä.
aivan hyvin. Ja saatiin hyvät aplodit.